Rintajoupin autoliikkeestä Jesse, moikka. Nyt olisi esittelys Bemarin F900R. Bemari on ajettu alle 500 kilometriä, on tämän vuoden malli, eli vuosimallia 2022. Varusteita löytyy muun muassa vakionopeuden säädin, kahvan lämmittimet, LED-ajovalot, kaukovaloautomatiikka, Agrapoik Racing äänenvaimennin, alustan jäykkyyden säätö ja laajennettu 5 vuoden tehdastakuu edellyttäen merkkihuoltoja. Tämä ja noin 400 muuta moottoripyörää osoitteesta rintaväli-jouppi.com. Tervetuloa kaupoille. Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com.